Sanehaa. Kiintymys. Kiintymys. Kwaam kloot. Viha. Viha. Bööö. Ikävystyminen. Ikävystyminen. Kwaam chyöman. Luottamus. Luottamus. Kwaam kit saang san. Luovuus. Luovuus. Wikrit. Kriisi. Kriisi. Yaak ruu, yaak hen. Uteliaisuus. Uteliaisuus. Kwaam pai pää. Tappio. Tappio. Paawa sym sau. Masennus. Masennus. Kwaam sin wang. Epätoivo. Epätoivo. Kwaam pit wang. Pettymys. Pettymys. Kwaam klang klang jai. Epäluottamus. Epäluottamus. Songsai. Epäilys. Epäilys. Kwaam fan. Unelma. Unelma. Kwaam myöi laa. Väsymys. Väsymys. Kiintymys. Kiintymys. Viha. Viha. Ikävystyminen. Ikävystyminen. Luottamus. Luottamus. Luovuus. Luovuus. Kriisi. Kriisi. Uteliaisuus. Uteliaisuus. Tappio. Tappio. Masennus. Masennus. Epätoivo. Epätoivo. Pettymys. Pettymys. Epäluottamus. Epäluottamus. Epäilys. Epäilys. Unelma. Unelma. Väsymys. Väsymys.
้